Ei tavata. Moikka, mä oon James ja... Mä oon Liidi ja me ollaan Vinyls-yhtyeestä eli Vinylsistä. Joo. Mun mielestä tosi harmillista, että kun mä tiedän, että tälläkin hetkellä on paljon lapsia, nuoria ja ihan aikuisiakin, joita kiusaaminen ilmiönä koskettaa. Että tosi harmillinen juttu. Mä muistan, kun mä olin itse yläasteella, niin siellä nämä koulun kovimmat NS-jätkät ja tytöt niin kiusas siellä sitten vähän heikompi osasia. Mutta itse mä täytyy sanoa, että mä olen itse siinä onnellisessa tilanteessa, että mua ei koskaan kiusattu varsinaisesti. Ja mä koen, että mä en ole ikinä kiusannutkaan myöskään ketään. Mulla oli semmoinen, että pystyn näille, nämä kiusaajat oli itse asiassa mun kavereita. Ja mä liikuin samoissa jengeissä niiden kanssa. Mut tilanne oli siinä hyvä, että pystyin mennä ja mulla oli pokkaa mennä sitten sanoa niille, että lopettaa ton. Ja puuttuu sillä tavalla siihen tilanteeseen. Ja monessa tapauksessa se kiusaaminen tiettyjä henkilöitä kohtaan, niin se sitten loppuu. Ja se mitä mä haluan sanoa, niin että mä toivon, että nuoret ja ihan aikuiset ja lapset, että kaikki, että jos te näette kiusaamista ja teillä on mahdollisuus siihen vaikuttaa, niin puuttukaa siihen, niin, koska jos se viesti tulee niin kuin läheltä sen ihmisen läheltä, eli kaverilta tai tuttavalta, niin se voi olla suurempi merkitys kuin että se tulee esimerkiksi opettajalta. Mm, se on ihan totta, että valtaa voi aina käyttää väärin tai oikein, ja se, että jos on siinä asemassa, että pystyy se heikoimman puolelle asettuun, niin se on ihailtavaa ja rohkeeta. Ja et nyt Välillä tuntuu, kun seuraa televisio ja muita medioita, että ihmisistä haetaan hirveästi virheitä ja toisten epäonnistumisille naureskellaan. Voisi olla tärkeämpää, että eka opittaisiin sen sijaan, että nauretaan muille, niin opitaan nauraa itsellemme ja etsii niitä vahvuuksia ja positiivisia puolia ihmisistä, mitä ihan varmasti jokaisessa meissä on. Ja myöskin sillä tavalla kunnioittamaan toiseen, pyrkii asettumaan sen toisen ihmisen asemaan ja miettii vähän, että miltä siellä mahdollisesti tuntuu. Mutta tässä varmaan... Ehkä meillä on paljon kaikilla opittavaa, että yritetään arvostaa ja kunnioittaa toista. Joo. Siinä ei ainakaan menetä mitään päinvastoin. Mukavaa kevättä kaikille ja pidetään huolta toisistamme. Älä kiusaa vierestä. Ryhdy vastarintaan.fi